Kristallenden fina, som solen monskina. Laululla ja kuvallisella ilmaisulla on minulle suhde. Mun pitää aina purkaa pois se hermostuneisuus laulamalla, olipa kyse kuvasta tai kirjasta. Erilaiset tilat, onko se sitten juna tai lentokone tai raitiovaunu tai toinen kaupunki, muokkaa ihan selvästi mun kuvakäsitystä ja tietysti myös mun sanankäyttöä. Niin matkoista, vaikka ne on rasittavia, niin joka tapauksessa on tullut semmoinen tavallaan yksi mun perustuotantooni liittyvä muoto. Mä aloitinkin, että tää on kirjoja, niin se opetti mua maalaamaan, tai opetti, näytti mulle, kuka mä oikeastaan olen kuvataiteilijana. Mutta tässä on tapahtumassa joku tämmöinen sen, tässä esimerkiksi tässä maiseman vaihtamisessa ja uudessa paikassa työn tekeminen, joka ei ole koti, ja taas vieraskieli ja ympäristö on syventänyt kenties tätä kuka mä oikein olen taiteilijana. Mun omaa, mikä se on, omaa kuvaa. Edellä ruusa, färjyllade skrin. Ha, ha, ha.